sivuikkunoiden kiinnitysraudat on vähän ruostunut ihan puhki. Muutenkin aika ruostuneita. Mä leikkaan näistä nyt tämän huonon osan pois. Sitten tää vaan käännetään toistepäin, niin tää käy vielä. Ei tarvitse ruveta tekemään uusia. Trälläkällä vaan pois toi mätä osa tosta, niin siitä tulee taas sit vähän hiekkapuolella ja maalia päälle. Niin. Sitten on helpompi nää raudareijät suurentaa tällä pilkaspurakoneella. Niin. Välimmät reijät, niin ei ole niin tarkka sitten tuossa sovitusvaiheessa. No niin, ne odottaa siinä. Ai niin, täytyyhän ne maalatakin. Maalata ensin. Täytyy noin pärsteekki ottaa ensin pois.
Noin, mä ne maalailen siinä sitten.